Pari päivää sitten mä pidin Instagramissa sellaista kyselytuokiota, missä mä kysyin teiltä, mitkä on teidän suosikki vaatebrändejä, ja mä sitten jaoin näitä teidän vastauksia sinne mun Instagram-storiin. Monikin ihminen laittoi vastaukseksi, että heidän suosikkibrändinsä on Killstar, ja sen enempää ajattelematta mä jaoin nämä vastaukset, missä mä annoin näkyvyyttä tälle Killstar-nimiselle yritykselle. Se story ei ehtinyt olla julki kamalan kauaa, kun mä sain viestiä koskien, että hei, kai mä olen tietoinen siitä, että Killstar on pikamuotia. Jos oot seurannut mun kanavaa pidemmän aikaan, sä ehkä tiedät, että mä puhun mun kanavalla jonkin verran eettisen muodin tärkeydestä sekä pikamuodin haitoista, joten tässä tuli nyt vastaan sellainen tilanne, että minä, joka ei halua mainostaa tai tukea pikamuotia, päätyi antamaan näkyvyyttä pikamuotiyritykselle omassa Instagramissaan. Ja siitä aiheesta mä tahdon tänään jutella teidän kanssa tällä videolla. Tämän viestin jälkeen mä otin sen Killstarin pois sieltä storista ja tein semmoisen päivityksen, missä selitin siitä, että tosiaan Killstarhan on pikamuotia ja sitä, että itse en tue heidän näitä eettisiä arvoja. Ja aivan tajuttoman moni laittoi sitten viestiä siitä, että he eivät olleet tietoisia, että Killstar on pikamuotia. Ja rehellisesti sanottuna mä en itsekään tiennyt sitä asiaa, silleen mä olin kuullut siitä, mutta mä en ollut koskaan tavallaan ajatellut sitä asiaa niin, että joku tämmöinen alternative-brändi voisi olla pikamuotia. Tällä videolla mä tahdonkin jutella teidän kanssa alternative-vaatteiden tällaisesta eettisyydestä ja kestävyydestä. Ja kun mä keräsin tietoa tähän videoon, niin tämä aihe tosiaan on todella vaikea, koska monet alternative-brändit ei ole avoimia siitä, että missä heidän vaatteet on tehnyt, tai missä oloissa, tai kuka heidän vaatteensa on tehnyt. Meillä on monesti sellainen oletus automaattisesti, että alternative-vaatteet olisivat jotenkin automaattisesti ekologisempia, koska ne maksaa enemmän kuin sellaiset peruspikamuotiketjujen vaatteet. Killstar on hyvä esimerkki siitä, että ne hinnat ei ole samaa tasoa kuin esimerkiksi perus H&M vaatteet, ja Killstarin vaatteissa saa maksaakin aika paljon, ottaen huomioon, että se laatu ei ole ehkä kaikista parhaimmasta päästä. Killstarin hintoja katsoessa tuleekin helposti sellainen ajatus, että no, nämä maksaa enemmän, joten todennäköisesti nämä on tuotettu jollain lailla paremmin, ja nämä on jollain lailla parempia kuin perinteiset pikaketjujen vaatteet. Ja valitettavasti asia kuitenkaan ei ole näin. Toinen hyvä esimerkki tällaisesta alternative-pikamuotiketjusta on Dollskill. Jos Dollskill on sulle ennestään tuttu, niin sä ehkä tiedätkin Dollskillin aika ongelmallisesta taustasta. Heillä on ollut muun muassa todella rasistista toimintaa ja todella ihmisryhmiä syrjivää. Ja samoin kuten Killstar, niin Dollskill lukeutuu pikamuotiketjuksi. Okei, mutta ennen kuin mennään pidemmälle, niin jos et ole koskaan aikaisemmin kuullut termiä pikamuoti, niin lyhyesti selittynä pikamuodin ideana on tuottaa mahdollisimman paljon vaatteita mahdollisimman halvalla. Hyviä esimerkkejä pikamuotiketjuista on esimerkiksi Zara, New Yorker ja H&M. Eli sellaiset vaateketjut, missä nämä vaatteet on todellakin halpoja ja tämä vaihtuvuus näissä heidän mallistoissa on todella tällainen tiheä. Pikamuodin ideahan alun perin oli nimenomaan se, että annettaisiin kaikille ihmisille mahdollisuus pukeutua näihin viimeisiin trendeihin, kun tarjotaan niitä vaatteita huomattavasti halvemmilla, mitä vaatteet esimerkiksi ennen vanhaan on olleet. Tässä tullaan sitten pikamuodin ongelmiin, joita on todella pitkä lista, mutta muun muassa pikamuoti ei ole millään tavalla vastuullista, se on todella epäekologista ja kaiken lisäksi siellä on todella paljon ihmisoikeusrikkomuksia taustalla. Koska näitä vaatteita tahdotaan tarjota mahdollisimman paljon, mahdollisimman edullisesti, mahdollisimman nopeaan tahtiin, niin tämmöisiä pikamuotiketjujen vaatteita ei ole todellakaan tehty kestäviksi. Ja se ei tarkoita, että joku H&M-paita ei voisi kestää useampaa vuotta, vaan se idea on enemmänkin siinä, tai se ajatus siinä takana, että kun tarjotaan vaatteita todella helposti, niin ihmisille tulee sellainen tarve, että he haluavat ostaa sitä viimeisintä trendiä, jolloin jotkut vaatteet saattaa jäädä ainoastaan muutaman käyttökerran ikäisiksi. Ylen artikkelin mukaan jopa 73% pikamuotiketjujen vaatteista päätyy kaatopaikalle tai poltettaviksi sen sijaan, että niitä esimerkiksi kierrätettäisiin. Tämän lisäksi 10% tämän maailman hiilidioksidipäästöistä johtuu nimenomaan pikamuodista ja muotiteollisuudesta. Palataan kuitenkin tähän alkuperäiseen aiheeseen. Meidän on suhteellisen helppo tunnistaa sellainen tavallinen pikamuotivaateketju, kuten esimerkiksi vaikka Lindex ja Zara. Mutta sitten kun kyse tulee alternative-vaatteista, niin siitä tunnistamisesta tulee huomattavasti vaikeampaa. Tätä videota varten mä yritin löytää tietoa eri alternative-brändien
eettisyydestä ja ylipäätään siinä, missä heidän vaatteet tuotetaan. Ja sellaisen tiedon löytäminen oli todella vaikeaa. Kaikista parhaiten tietoa mä taisin löytää Disturbians-sivuilta heidän vaatteistaan, mutta tässäkään ei voida mennä tavallaan uskomaan sitä, että se mitä se firma sanoo olisi täysin totta, koska myös viherpesua tapahtuu aivan järkyttävän paljon alternative vaatebrändien keskuudessa. Mä oon käyttänyt sen nimistä nettisivua kuin Good on You, missä pystyy tarkistamaan eri vaatebrändien tällainen eettisyyden kautta kestävyyden. Ja hyvä esimerkki tästä on se, että Dollskill on merkitty sinne kaikista huonoimmaksi. Ja samoin Killstar menee tähän samaan kategoriaan. Ja tässä mun mielestä se, mikä voi tuoda tässä sitä ymmärrystä enemmän, on se, että Dollskillin ja Killstarin arvostelut oli huonommat kuin esimerkiksi H&M tai Marimekon. Mä tahdon kuitenkin tuoda tässä esiin sellaisen myös toisenlaisen kulman. Ihmiset, jotka ostaa Killstarin vaatteita, harvoin ostaa niitä silleen vaan muutamaan käyttökertaan, vaan esimerkiksi alternative-piireissä on yleistä, että sitä vaatetta pidetään siihen asti, että se yksinkertaisesti hajoaa tai se myydään eteenpäin kirpputorilla. Eli automaattisesti ei voida sanoa, että Killstar olisi esimerkiksi yhtä ongelmallinen kuin vaikka H&M. Ongelma tulee vastaan enemmänkin siinä, että Killstar ei juurikaan kerro heidän vaatteidensa tuotannosta ja nimenomaan siitä, että heillä näitä mallistoja tulee aivan tajuttomaan tiheään tahtiin, että jos siitä pystytään tunnistamaan, että kyseessä ei todellakaan enää ole kestävän kehityksen mukainen firma, ja sama pätee nimenomaan Dollskilliin sekä esimerkiksi Shaneen, jota mä oon nähnyt nyt todella paljon vaikuttajien mainostavan sosiaalisessa mediassa, vaikka Shane on rehellisesti sanottuna pahimpia pikamuodin muotoja, mitä oikeasti löytyy. Etsimisen jälkeen Killstarin sivulta löytyy myös muutamia sanoja siitä, että mitkä ovat heidän eettiset arvot vaatteiden tuotannossa. Ja he mainitsivatkin, että he eivät käytä tämmöisiä hikipajoja. Ja sitten kun tätä heidän pitkää listaa selaa, niin sieltä tulee myös maininta siitä, että mitä he edellyttävät esimerkiksi työntekijöiltä ja kuinka tarkkoja esimerkiksi ovat työntekijöiden oikeuksista. Voi siis hyvin olla, että Killstar tuottaa vaatteensa inhimillisissä oloissa, mutta se ei vie pois sitä faktaa, että Killstar julkaisee vaatteita edelleen todella tiheään tahtiin. Sellainen positiivinen asia, mikä kuitenkin pitää mainita, on se, että Killstar ottaa paljon kantaa ihmisoikeuksiin ja ylipäätään yhteiskunnallisesti todella tärkeisiin aiheisiin. Esimerkiksi täältä heidän community-sivustolta löytyy juttua LGBTQ+ ihmisten oikeuksista sekä Black Lives Matterista ja Stop Asian Hateista sekä myös eläinten oikeuksista, jotka on kaikki todella semmoisia tärkeitä aiheita, mistä pitää puhua. Ja mun mielestä on todella upeaa, että Killstar on ilmoittanut tukevansa näitä asioita ja näyttävät samalla esimerkkiä muille firmoille, miten tärkeää tällaisista asioista puhuminen on. Mutta miten sitten tunnistaa, että onko esimerkiksi sun suosikkibrändi pikamuotia? Mä löysin Good on You nettisivulta todella hyvän tällaisen listan asioista, mitä kannattaa huomioida, jos miettii, että onko joku brändi pikamuotia, ja se lista tulee tässä. Ensimmäinen suhteellisen tämmönen varoittava red flag on erityisesti se, että tällä nettikaupalla on myynnissä tuhansia tuotteita, oikeasti useita tuhansia. Ja mulla itsellä silloin, kun mä shoppailen vaikka vaatteita, niin mulla tulee aikana vähän semmoinen epäröivä olo, jos jollain brändillä, vaikka esimerkiksi Zalandolla, on oikeasti tuhansia housuja siellä myynnissä tai tuhansia teepaitoja. Eli siinä vaiheessa pitää vähän herätyskello tai hälytyskello soida, että okei, tää on jollain lailla jo epäilyttävää. Kuitenkin pitää huomioida se, että jotkut verkkokaupat on jälleen myyjiä, eli myyvät useiden eri brändien vaatteita siellä heidän nettisivullaan, ja on tosi vaikea sanoa, että onko nämä kaikki brändit esimerkiksi eettisiä tai ekologisia. Toinen todella hyvä tällainen aika huolestuttava asia on halvat hinnat. Otetaan esimerkiksi Shaneen nettikauppa. Kun sä meet sinne, niin sä löydät helposti kokonaisen asukokonaisuuden alle 40 eurolla. Ja siis, anteeksi kun pitää sanoa tämä, mutta se ei todellakaan ole normaalia. Vaatteiden ei missään olosuhteessa kuuluisi maksaa niin vähän rahaa, koska kun vaatteella on pieni hinta, niin sitä pienemmän määrän tai rahaa tai palkkaa sille vaatteen tekijälle on maksettu.
10 € ei pitäisi saada housuja eikä 20 niin kuin kenkiä, koska vaatteiden niin kuin todellinen hinta on oikeasti paljon korkeampi, ja se kun hintoja on poljettu jossain nettikaupassa alemmas, niin se on otettu pois niiltä vaatteiden tekijöiltä. Yksi hyvä vaihtoehto, mitä mä olen itse harrastanut, on olla yhteydessä suoraan tähän nettikauppaan tai tähän vaatebrändiin ja kysyä suoraan heiltä, että hei, missä teidän vaatteet tehdään, kuka teidän vaatteet tekee tälleen. Ja jos se vastaus on vähän sellainen shady, sellainen kiertelevä, niin siinä vaiheessa on niin kuin hyvä tajuta, että okei, tässä on nyt jotakin, mitä jätetään kertomatta. Hyviä tämmöisiä niin sanotusti varoittavia esimerkkejä on vaikka, että jos sä kysyt niin kuin, vaatteen niin kuin kestävyydestä, niin brändi ottaa vaikka puheeksi, että no, me kierrätämme kaikki muovit ja pahvit, mutta eivät tavallaan suoranaisesti puhu siitä vaatteesta. Ja mä itse olen törmännyt todella monesti niin kuin firmojen kanssa sellaiseen, että mä kysyn, että mitkä heidän eettiset arvot, niin ne arvot, mitä he luettelee, ei millään lailla koske niitä vaatteita, vaan enemmänkin, että no me toimitamme tuotteemme ekologisesti, tai nimenomaan me kierrätämme kaikki pakkausmateriaalit, mutta ei sanota niin kuin sanaakaan siitä, että niinku, mikä sen vaatteen eettinen taso on. Tässä kohdin mä tahdon painottaa sitä, että mä en millään lailla tahdo syyllistää ihmisiä, jotka esimerkiksi ostaa Killstarilta tai joltain muulta pikamuotiketjulta vaatteita, koska se, että sä pystyt boikotoimaan pikamuotia, on etuoikeus, ja mä näen enemmänkin, että se pikamuodin tämmönen boikotoiminen pitäisi olla enemmänkin niiden ihmisten vastuulla, joilla on mahdollisuus siihen. Sun ei siis pidä missään nimessä kokea syyllisyyttä siitä, jos Killstar sattuu olemaan sun niin suosikkipaikka ostaa vaatteita, vaan semmoinen, mitä sä voit esimerkiksi miettiä, on aina vaatetta ostaessa, että no hei, tuunko mä varmasti käyttämään tätä. Isompi ongelma on nimenomaan se, että ihmiset ostaa vaatteita, koska ne on halpoja, mutta eivät niin kuin lopulta käytä niitä. Eli jos sä satut ostamaan pikamuotiketjulta vaikka jotkut housut ja käytät niitä oikeasti siihen asti, että ne hajoaa, etkä pidä niitä vaan silleen, että no saat yhden instakuvan ja sitten laitat ne niin kuin kaapin pohjalle, etkä käytä enää koskaan, niin jos sä ostat jonkun vaatteen sille, että se tulee oikeasti käyttöön, niin silloin sun ei pidä kokea mitään syyllisyyttä siitä. Mä ymmärrän täysin, miksi ihmiset ostaa esimerkiksi Killstarin tai Sheinin tai Dollskillin kaltaisilta sivuilta vaatteita, koska se on todella helppoa. Se on tehty todella helpoksi. Ne hinnat on alhaisia ja sun vaan pitää niin kun katsoa oikeat koot, klikata ne ostoskorin ja odottaa, että ne toimitetaan sulle. Siitä on tehty ihan siis naurettavan helppoa ja on täysin ymmärrettävää, miksi ihmiset kokee, että niin kun on paljon helpompi ostaa tällaisilta brändeiltä kuin niinkään sellaisilta enemmän eettisiltä brändeiltä. Jos sulla itsellä on mahdollisuus niin kun välttää pikamuotia, niin silloin mä kannustaisin niin kun harkitsemaan sitä asiaa. Mä koen kanssa, että me vaikuttajat ollaan todella isossa niin kun roolissa tässä. Mä kyseenalaistan vahvasti niin kun sosiaalisen median vaikuttajia, jotka niin kun mainostaa niin kun pikamuotivaatteita heidän niin kun tuolla. Esimerkiksi mä oon nähnyt, niin kuin mä sanoin aiemmin, niin ihan järkyttävästi Shane-hauleja nyt niin kun TikTokin puolella eri vaikuttajilta. Ja joo, sä voit ostaa Shaneilta vaatteita, mutta se, että sä teet siitä kokonaisen haulin sun sadoille tuhansille seuraajille, niin siinä niin kun tulee se ongelma vastaan, koska sä kannustat niitä muitakin ostamaan sieltä. Mulla olisi tarkoituksena tehdä sellainen niin kun video, mihin mä listaisin mahdollisimman monia tällaisia niin kun enemmän eettisiä vaatebrändejä, jotka myy tällaisia alternatiivityylisiä vaatteita. Se on mulla vähän kesken vielä, koska mä tahdon niin kun, löytää siihen niin kuin mahdollisimman paljon niin kuin erilaisia yrityksiä. Eli jos sä itse tiedät joitain hyviä, joita sä voisit suositella, niin laita ehdottomasti tonne alaboksin, siitä olisi ehdottomasti niin kuin apua myös mulle sitä videota tehdessä. Minkä takia mä sitten puhun näistä asioista niin paljon? Vuoden 2020 alussa mä tein itselleni sellaisen uuden vuoden lupauksen, että mä kokeilen elää vuoden ilman pikamuotia. Ja vuoden 2021 alussa mä lupailinkin täällä niin kuin YouTuben puolella, että mä tulisin tekemään sellaisen videon, missä mä käsittelen sitä, että minkälaista oli elää vuosi ilman pikamuotia, mutta tähän on syy, miksi mä en oo sitä videota tehnyt. Ja se on se, että vaikka mä en ole vuoteen tai yli vuoteen shoppaillut missään Lindexillä, Bershkassa tai H&M:llä tai Zarassa, niin mä olen saattanut ostaa tietämättäni pikamuotia. Esimerkiksi silloin, kun mä tein tämän lupauksen itselleni, niin mä en ollut tietoinen siitä, että esimerkiksi Killstarin vaatteet lasketaan pikamuotiin, ja sen vuoden 2020 aikana mä tilasin Killstarilta vaatteita. Eli jos mä tekisin sen videon nyt, niin se ei todellakaan pitäisi paikkansa, koska mä todennäköisesti olen tilannut vaatteilla sellaisista paikoista, jotka niinku
on vaikuttanut mun silmään todella niin kuin sellaisilta luotettavilta ja niin kuin hyviltä vaihtoehdoilta, mutta todellisuudessa ne on saattanut nimenomaan olla pikamuotia. Ja tässä mä pyrin nyt itse tsemppaamaan ja niin kuin yritän oppia enemmän tästä aiheesta, että mä niin kuin osaisin tunnistaa paremmin se, että niin kuin millainen brändi on eettinen ja millainen ei. Siis mulla on välillä sellainen pelko, että mä kyllästytän teidät, kun mä niin kuin puhun tästä, koska mun kanava on ollut aikaisemmin todella kulutuskeskeistä, niin kuin hauleja, japanilaisen katumuodin brändejä ja niin kuin todella paljon tämmöisiä niin kuin vaatteiden esittelyä. Ja mä pelkään, että kun te olette tottuneet odottamaan multa sellaista sisältöä, niin mä oon huolissani siitä, että mä kyllästytän teidät, kun mä nyt puhun hirveästi täällä mun kanavalla niin kuin tällaisesta aiheesta. Mutta mä niin kuin jotenkin, mä haluan puhua siitä, koska mä toivon, että se tekisi jonkinlaista edistystä sen asian eteen. Esimerkiksi jos sä itse ostat pikamuotivaatteita, niin jos sä edes tiedostat niin kun sen asian siellä, että okei, tää on ehkä tehty, tai tää on todennäköisesti tehty epäekologisesti, ja todennäköisesti tässä on nyt rikottu jotain ihmisoikeuksia, ja se niin kun loisi sitä, että ihmiset miettis enemmän niin kun ennen vaatteen ostoa sitä, että tarvitsevatko he tätä todella, tai onko heillä joku toinen mahdollisuus ostaa vaatteita jostain eettisemmästä paikasta. Mä toivoisin, että olisi semmoinen sivusto tai joku tämmönen, mistä pystyisi niinku vaan näyttämään, että okei, nämä brändit ovat eettisiä, nämä taas on sellaisia, mitä kannattaa välttää. Siis Good On You on tosi hyvä niinku tällaisten niinku enemmän, ei voi sanoa basic, mutta tällaisten niin kuin enemmän mainstream vaateketjujen kanssa, mutta Good On Youista ei löydy niin kuin alternative-brändejä niin kuin oikeastaan Killstarin tai Dolskinin lisäksi. Eli sieltä on todella vaikea tarkistaa, että niin kuin millainen niin kuin arvo tai minkälainen ekologisuusaste näillä vaatteilla on, mutta mä itse toivon, että mä pystyn opettelemaan ja oppimaan tästä aiheesta lisää, että mä pystyisin jakamaan sitä tietoa niin kuin teillekin. Ja tarkoitus ei missään nimessä ole nyt cancelata mitään firmaa, ei ole tarkoitus cancelata Killstaria siitä, että he ovat pikamuotia, vaan mä halusin tavallaan jakaa tämän tiedon niin kuin teidän kanssa, koska tätä oli mullekin niin kuin täytänä sellaisena niin kuin uutena asiana, että aivan, että me pidetään helposti alternative-vaatteita paljon niin kuin eettisempinä kuin ne oikeasti onkaan. Jos sä itse tiedät tästä aiheesta paljon tai oot ylipäätään kiinnostunut tästä, niin oikeasti mua saa tulla sivistämään, jos näkee, että mä mainostan jotain, mikä ei todellakaan niin kuin vaikuta sellaiselta niin kuin eettiseltä. Ja mä haluan kiittää tätä ihmistä, joka laittoi mulle tämän viestin tästä aiheesta, koska se on niin tärkeää, että sosiaalisen median vaikuttajia huomautetaan asioista, jotka tavallaan ei ole ehkä niin ok, kun sosiaalisen median vaikuttaja saattaa kuvitella niiden asioiden olevan. Tämän viestin saaminen oli mulle itse asiassa todella semmoinen niin kuin positiivinen asia, koska mä oon tosiaan vähän pelännyt sitä, että kiinnostaako ketään, kun mä puhun näistä asioista, mutta kun mä sain tämän viestin, niin mulle tuli semmoinen tajuaminen, että ihmisiä oikeasti kiinnostaa tämä aihe. Ja ei ole tämän selvää vaan se, että no mä voin mainostaa mitä tahansa firmaa, mutta silti puhua niin kuin vaatteiden eettisyydestä. Ei siinä tule niin semmoinen kaksinaismoralismi vastaan, että se ei todellakaan ole ok. Sivistäkää sosiaalisen median vaikuttajia. Jos sä näet jonkun somevaikuttajan tekemään vaikka pikamuotihaulia, niin sä voit ihan oikeasti laittaa viestiä tai kysyä, että hei, kai sä tiedostat, että tää on pikamuotia. Tää ei ole oikeasti eettistä eikä ekologista. Ja mä veikkaan, että suurin osa ihmisistä on tietoisia siitä aiheesta, mutta he eivät vaan halua ajatella sitä. Mulle itselle muotia vaatteet on sellainen niin kuin tapa ilmaista itseään. Se on niin kuin taiteen muoto. Vaatteet tekee jotenkin silleen hyvälle tuuleen, kun saat tehdä asukokonaisuuksia ja pukeutua, niin on vaan niin surullista, että niin kauniin asian takana on jotain niin rumaa. Kiitos todella paljon, että sä katsoit tämän videon. Ois aivan mahtavaa jatkaa teidän kanssa keskustelua tuolla kommenteissa. Ois mielenkiintoista kuulla teidän ajatuksia tästä aiheesta. Tai jos teillä on suositella jotakin brändiä, joka esimerkiksi on paljon eettisempi vaihtoehto Killstarin kaltaisille yrityksille. Toivottavasti tykkäsit tämän kaltaisesta videosta ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moi moi!